kuolema. Mitä herättää, mitä ajatuksia herättää kuolema sana ensinnäkin? Se on semmonen homma. Itteeni ajattaa toi, että sehän niinku ei oo, no en mä tiedä, syntymäkin voi olla tietysti kivulias, mutta mä se on epäreilua, jos kuolema on kivulias. Tietysti siihen saa lievitystä silloin, kun sairaalaoloissa on, mutta muuten se pelottaa. Pelottaa ajatuksena, välillä mä mietinkin hommaa. Tietysti syntyminenhän on ihan eri asia. Tietysti sä oot niinku nolla. Nolla. Se alkaa sekunneista se homma ja sitten sähän oot siinä tilassa, että sä nyt oikein niinku. Mutta sitten toi, jos sulla on niinku enemmän ikääkin, niin kyllä sit tietysti enemmän ajattelet sitä, alat tietysti odottamaan sitä jollakin tapaa. Kyllä mä itse ainakin ajattelen, nyt kun on yli 40, niin kyllä mä välillä mietin hommaa. Esimerkiksi, että miten se tulee sitten. Tietysti jos jossain autokolarissa menee suoraan, törähtää jossain, että ei niinku mitään käy, se on selvä peli suoraan, mutta sitten jos on joku tommonen paha sairaus tai joku, että on paljon kipuja, niin sitten se on jotenkin tuntuu, että se ei ole reilua. Se ei ole reilua silloin, että se on jotenkin semmonen homma, että mä en oikein. Ei oikein niinku herätä hyviä fiiliksiä niin sanotusti. Se on vähän tietysti, toi on vähän semmonen homma, että välillä sanattomaksi vetää toi. Sitten siihen voi liittyä todella kamalia, kun noista sairauksista välillä lukee lehdestäkin, niin siihen sehän voi olla todella kamala. Siihen voi todella kamalia juttuja liittyä. Ja muuta, että se ei ole aina. Ja toiset ihmiset ei tiedä sitten, kun sehän on niin henkilökohtaista kipuja kaikki. Niin se voi olla sitten todella. Eikä mä tiedä, eihän kaikkia niinku kipuja mun mielestä pystytä niinku eliminoimaan edes. Että se on tietysti se on epäreilua. Se on mun mielestä epäreilua. Tämä on mun mielestä vakava aihe, mutta se on tietysti semmonen, mistä on joskus hyvä puhua. En minäkään mielellään puhu tästä kuolema-asiasta, mutta tietysti mitä enemmän sitä ikää tulee, niin sehän on fakta, että sitä ajattelee silloin, no ei tietysti kaikki, mutta jotkut ajattelee sitä. Ajattelee sitä asiaa, että mitenköhän siinä nyt sitten on. Ja moni tietysti, no en tiedä, sitten kun on itsemurhia tehty, että onko se joskus liittynyt semmoiseen pelkoon, kuoleman pelkoon, kun se itsemurha tehdään. Se voi olla. Se voi olla, mutta eihän siitä varmaan varmuutta ole siitäkään. Se voi olla, että se liittyy siihen.
vaikea sanoa, kun ei itsellä ole sellaisia ajatuksia ollut, niin mutta toi on kumminkin semmonen aihe, että se on niin, niin vaiettu periaatteessa, että tai sit jos siitä puhutaan, niin sit se monesti joku vetää sen ympäriksi tai ihan lekkeriksi se homma. Mutta kyllä mä veikkaan, että se on faktaa toi, että ihmiset pelkää kumminkin sitä pääsääntöisesti sitä kuolemaa. Se varmaan vaikuttaa elämänlaatuukin, se on ihan varma. Jos sä alat semmoseen ajattelemaan tai muutenkin on, niin sehän vaikuttaa ihan varmasti. Jos sä joudut sitä asiaa ajattelemaan paljon, niin kyllä elämänlaatuun vaikuttaa ihan varmaan. Ei siitä pääse mihinkään. Joo, kyllä se niin vaan on. Tuo homma. Kyllä se niin vaan on toi systeemi, että ja mä nyt tietysti en mä itse sillä tavalla siinähän ei ole mitään. Jos sä oot saanut elämässä tehtyä kaikki sen, mitä on mietityttänyt ja muuta. Et jos sä oot ne kaikki tehtyä silleen, niin periaatteessa sen jälkeen sitten niinku lainausmerkeissä niin valmis kuolemaan, niin se on tietysti. Mutta tää on kyllä julma peli tää ihmisen elämä. Se on kyllä todella julma peli. Ja sitten toi vielä, että se aika, mitä luoja on joskus luonut, mitä ihminen voi elää, niin se kaarihan on todella lyhyt. Periaatteessa, jos me ollaan, jos joku on elänyt 120-vuotiaaksi, niin sitä pidetään kauheana niin kuin ihminen. Mutta en mä tiedä, tulevaisuuden myötä, niin voiko ihmisen elinkaari, voiko se pidentyä näillä nykymenetelmillä, ruuilla, kaiken maailman lääkkeellä. Voidaanko ihmisen elinikää pidentää keinotekoisesti? Siinä onkin sitten pallo. Mä voin sen pallon heittää. Pallon heittää, sinne voidaan kyllä sitten kommentoida, koska mua kiinnostaa tää. Onko seuraavat sukupolvet, niin elääkö ne mahdollisesti pidempään kuin nykyinen sukupolvi? Elikkä voidaanko keinotekoisesti ihmisen elinkaarta lisätä? Siis tää on yleisellä tasolla, tää ei tarkoita yksittäisen ihmisen hommaa. Siinä on kysymystä nyt sitten maanantai aamupäivään. Kello on 8:05 ja aurinko paistaa ja 4 astetta näyttää näköjään lämpömittari. Näihin kuviin ja tunnelmiin.